Hei, oletko valmis oppimaan laskemaan suomeksi? Aloitetaan numeroista 1–10. Minä sanon numeron ja sinä toistat. Sopiiko? Aloitetaan numerosta 1. 1. Nyt sinun vuorosi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hienoa! Lasketaan nyt 10–20. Ensin numero 10. 10. Nyt sinun vuorosi. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Täydellistä! Jatketaan. Ensimmäinen 10-luku on 10. Toista. 10. 10. Mahtavaa! Sanotko nyt 20?